Noin. Mennäänpä sitten laittamaan vähän korttia tänne. Korttia automaattiin. Noin. Sinne meni. Ja OK:ta. Ja odotetaanpa sitten hetkinen. Ole hyvä, odota hetkinen. Valitset mittarin. Otetaan kakkonen. Otetaanpas kortti pois, ettei se jää sit sinne makoilemaan. Ja sitten aloitetaan tankkaus hyvässä järjestyksessä. Otetaan 98. Luonnollisesti otetaan 98, kun ei tähän tuota E10 voi käyttää. Se ei oikein tykkäisi siitä hirveän hyvää. Eli tässä ollaan Lidlin pihassa. Tuolta löytyy tarjoustalo ja sen sellaista tuolta takaa. Tuolta suunnalta. Sen verran on aikainen aamu vielä, että on näin pimeätä tässä kohtaa. Tai hämärää, ei tainkin näin pimeätä ole. Lidl ei ole auennut vielä. Eikä se aukea itse asiassa melkein tuntia. Sinne meni. Sitten me laitetaan vähän niin korkki kiinni tänne näin. Täytyy sanoa, että kyllä on sitten likainen auto. On vähän kurassa. Sitten varmaan pitäisi ottaa toikin tosta, niin ei ikään kuin jäisi. Taas meni 32 litraa. Että silleen. Ja tällä hetkellä 1,567 on bensan hinta, että edullista se on tankata autolla. Autoa. Käytetään suomen kielen taivutusmuotoja nyt tässä kohtaa oikein. Sitten lähdetään eteenpäin. Jos sais vaikka tehtyä jotakin hommia tällekin päivälle. Tuolla on muuten Prisma. Prisma näkyy paskasen tuulilasin läpi. Ja siinä näkyy olevan Lidli. Ja siellä häämöttää taustalla motonetti muuten. Sivumennen sanoja. Nyt tää lähtee eteenpäin tästä kohtaa. Lähtee sitten niin kuin kohti uusia seikkailuja.